Moro! Tänään lähdetään sinne endiin. Mä otan videota kuinka tässä nyt siis tehdään se endi. Meidän pitää mennä uuteen maailmaan, tekemään meillä endi. Ja sen jälkeen pelataan meidän YouTube 2. Ja sitten otetaan tällä alkusivulla. Se on tarkentaa game. Ja täältä valitaan meille uusi maailma. Tässä on meidän YouTube 2. Tämä on end. Joo, end. End. Portal. End portal. Creative. Easyllä. Great New World. Ja tässä maailmassa tehdään se end. Joo. Aloitetaan nyt tällä perusasioilla. Mennään vähän läpi. Siis mennään Minecraftin läpi. Ja. Ja tästä tulee siistiä, tosi siistiä. Sitten me vedetään siis tää läpi. Mä en oo pitänyt läpi, mä osaan tehdä endin, mutta mä unohdan sen joka kerta, kun mä teen sen endin. Niin, mä unohdan sen joka kerta, kun mä niin. Eihän tarvitaan rintavoilla. Tää on mikä? Tälleen. Crossroad. Jos ei tää onnistu, niin kokeillaan sitä taas. Mutta mulla tuolla video päällä on minuuttia kulunut, mutta me jatketaan. Musta kyllä melkein. Ja se oli kyllä totta, että tää tulee tälleen. Pantän äsken muistanut. Ja sit pitäis olla tälleen. En takaa mitään, että voi toimia. Mutta voi toimia virteillä. Kun laitatte dirttejä sinne pohjalle, niin tulee hyvä. Ettei siis crash niin. Ja nyt tulee nopeasti silmää. Niin! Kyllä! Noniin! Vihdoinkin! Huhuu! Vihdoin viimein! Olemme valmiita lähtemään endireissulle. Ja tää nyt
seuraavassa jaksossa mennään sitten tuonne Endiin. Seuraavalla kerralla. Laittakaa dirkkiä pohjalle, niin kaikki toimii. Moi moi!